sellaisille ihmisille, ketkä ei ole vielä käynyt, niin ehdottomasti mukaan tämä matalan kynnyksen tapahtuma ja jokainen saa liikkua ja olla juuri sellaisena kuin on. Eli ei ole mitään pelättävää, ei tarvitse pelätä sanaa juoksu, että voi olla polvivaivaa ja lonkkavaivaa ja pääasia, että liikkuu jotain, niin ja koko perheen tapahtuma on. Hei, me ollaan Kangun Club Kouvolasta ja Fun Wellnessista. Me ollaan tultu pomppien nauttimaan tästä kesäsaasta ja kisasta. Kangu Jumps-kengät on aina etulyöntiasema, mihin vaan me voidaan loikata kaikkien yli. Myös tässä kisassa. Go, go, Kangu Jumps! Me tultiin tänne Kuusajuoksuun nyt toista kertaa, viime vuonna oltiin myös. Tää tiiminimi on Golden Birds, niin sukunimi on Lintunen, niin se lähti vähän Birds tulee siitä.